Hei rakkaat ystävät. Ajattelin tänään puhua vähän meitä jokaista vaivaavista arkipäivän asioista. Ja kiire niistä on aivan silmiinpistävä. Kun katsoo vaan katukuvaa, niin näkee kuinka ihmiset juoksee ja ryntäävät tiehensä askareilleen ja asioilleen. Kiirettä on toki monenlaista, mutta osaan siihen voimme myös itse vaikuttaa. On kestänyt kauan ennen kuin olen itse oivaltanut sen, että esimerkiksi työelämässä voin tehdä vain yhtä asiaa kerrallaan. Tämä kiire monta kertaa johtuu myös siitä, että itse oma ajatukseni on hyvin kerroksittaista, että on monia ajatuksia vilisee päässä koko aika eikä kunnolla keskittynyt loppuun johonkin asiaan, kunnes oivalsin, että voi tehdä vain yhtä asiaa kerralla. Ja jos kiireessä rupean hosumaan asioita, teen virheitä, joiden korjaamiseen menee monenkertainen aika. Kiireeseen vaikutti myös se, että nyt jos työelämästä edelleen puhun, niin että rupesin käyttämään liuskalehtiötä työpöydällä vieressä ja kun maisemakonttorissa työskentelin, niin toki kun ihmiset menee ohi, niin muistaa asioita, joita pitää nyt hoitaa just kyseisen henkilön kanssa, milloin itse kuljin tai joku toinen kulki siitä ohi. Ja niinpä sitten aina se työ keskeytyi, mitä oli tekemässä. Miten helppo olikaan sitten, kun osasin sanoa, että hetkinen, palaan asiaan myöhemmin ja laitan sen asian tähän näin itselleni muistiin liuskalehtiön ja niin pääsin keskittymään siihen, mitä olin tekemässä. Saman olen huomannut ihan näissä muissakin askareissa, että en pysty enempään. Että se on ihan turha vaatia itseltään jotain yliluonnollista, kun yksi asia kerrallaan on vaan mahdollista tehdä. Ja kun siihen keskittyy, niin sen tekee paljon joutuisammin alta pois, kun hosuen montaa asiaa yhtä aikaa, jotka useimmat jäävät kesken tavalla tai toisella. Sen olen myös huomannut, että kiireeseeni vaikuttaa se, että tartun asioihin silloin, kun muistan ne. Sillä sitten saa muistella muuten, että niin mitäs mun pitikään muistaa, että muistaa. Että heti teen asian tai pistä se ylös, että liuskelehtiö tai pikkuvihko lähettyvillä tai ihan mikä vaan systeemi, niin joka itseään muistuttaa siitä, että vielä oli juttu kesken. Mutta että kiireestä on mahdollista jopa vapautua. Se vaikuttaa myös omaan mieleen, että silloin kun on kaos siellä päässä, niin on ihan älytön kiire. Ja myös sitten semmoinen jonkinlainen asennoituminen, että ainakin työelämässä omasta mielestäni oli vähän sellaista myöskin henkeä, että mitä kiireempi oli jollakin, niin sen pätevämpi mukaan oli. Sitähän se ei osoita ollenkaan. Voi olla päinvastoin niin, että sotkee asioita paljon enemmän kuin se, että rauhoittuu ja tekee sen oleellisen. Et näitä asioita voi siihen arkeen kokeilla ja ainakin omalla kohdallani ne on vapauttanut itseni kiireestä ja myös se, että se mieli rauhoittuu, että se rauhoittuminenhan on niin kuin asiassa kuin asiassa tärkeää, että silloin kun tuntuu, että on kaos ja kaikki menee yli, niin silloin kannattaa rauhoittua, vetää henkeä ja tehdä se, mikä on oleellista. Myös kiireessä on se, että monta kertaa etukäteen pelkää asioita, että ihan hirveä päivä tulossa. Mutta kun se päivä on kohdalla, niin huomaakin, että on monta tilannetta. Ne muuttuu sillain, että yleensä se päivä ei ole sit kuitenkaan mikään kaoottinen päivä. Tämä olisi joitakin ajatuksia kiireestä. Sitten ehkä siihen läheisesti liittyy myös tämä riittämättömyyden tunne, että ei riitä, ei ehdi kaikkea sitä, mitä niin kuin odotetaan ja kuka odottaa.
Yleensähän ne on omat odotukset ja itselle asetetut vaatimukset, jotka tekee sen riittämättömyyden tunteen. Ja mistä se riittämättömyyden tunne tulee, se on paljon myös sitä, ettei hyväksy itse itseään, eikä anna itsellensä arvoa ja vaatii itseltään jopa mahdottomia. Sitä kannattaa ehkä pysähtyä myös miettimään, että arvosta itseäsi ja nauti siitä, mitä teet. Ja kaikkea ei tarvitse yksin pystyykään tekemään. Niin kuin ole armollinen itsellesi, jos niin voisi sanoa. Samaan vyyhteen ehkä liittyy se joustaminen. Usein me naiset ainakin, ja monet miehet myöskin, ollaan aika kilttejä. Ihminenhän on hyvä pohjimmaltaan, niin haluan uskoa. Ja niin sitten ollaan myös vapaita tai niin kuin valmiita auttamaan ja joustamaan ja rientämään apuun kaikkeen mahdolliseen, mitä tulee vastaan. Mutta myös joustamisessa on se niin kuin vaara olemassa, että jos aina on valmis itse joustamaan, tekemään kompromisseja, lähinnä nyt kompromisseista puhun, niin siinä tavallaan myös voi menettää itsensä, että jos ei osaa niitä omia rajojaan pitää ja sitä omaa elämää ja toisten elämää niin kuin selkeää rajaa siinä. Ja se joustaminen ei meinaa sitä, että luopuu itsestään, vaan silloinhan niin kuin elää enemmän toisen elämää tai toisten elämää kuin omaa elämää. Ja joustamisessa on myös se, että vaatijia tai ihmisiä, joiden toiveiden mukaan toivotaan elävän yhdessä sun toisessa asiassa, niin ei voi miellyttää kaikkia. Että jos ne omat rajat selkeyttää itse itselleen, ei ole väärin sanoa, että kuule toi juttu nyt tuntuu sille, että se ei ole oikein mun juttu. Että uskaltaa rohkeasti sanoa oman mielipiteensä. Ja kun puhuu omasta mielipiteestään lähtöisin, niin silloinhan ei loukkaa myöskään toista. Sitten jos ajatellaan, että tämä joustaminen ja kompromissit, niin ne liittyy aika paljon yhteen. Pitkään jatkuneena, että jos aina tekee niin, että no hyvä on, että mä tehdään nyt sitten niin kuin taas toivot, niin siinä vähitellen menettää myös sen ilon elämästä ja myös sen niin kuin mielenkiinnon, että vähitellen omalla kohdalla meinasi käydä niin, että alkoi olla jo niin, että ihan se ja sama, että mitä tässä tapahtuu, kun olin tavallaan luopunut omasta elämästäni siltä osin. Ja elin niin kuin multa odotettiin ja toivottiin ja haluttiin ja miten sopi kaikkien muiden ajatuksiin ja aikatauluihin ja mieltymyksiin. En ollut enää oma itseni. Ja vähitellen olen sitten siitä tietä käynyt ja kulkenut ja löytänyt uudestaan itseni ja oman elämän yhdessä toisten kanssa, osana toisten elämää. Mutta olen itse paljon tyytyväisempi, mutta uskon myös toisten olevan tyytyväisempi. Sitten vielä muutama sana peloista. Ja pelot, ne on meillä jokaisella läsnä, mutta niistä on myös mahdollista vapautua. Pelkohan usein syntyy, on toki todellisia tilanteita kanssa, mutta pelko usein syntyy myös omissa ajatuksissa ja semmoisessa rauhattomuuden olotilassa. Ja kuvitellaan kaikkia mahdollisia vaaroja ja pelkoja ja ollaan huolissa monenlaisista asioista. Semmoisesta pelosta on mahdollista vapautua. Et ensin rauhoittaa oman mielensä ja miettii sitä, että mille asialle voi tehdä jotakin. Ja jos en voi tehdä, niin silloin kannattaa lakata huolehtimasta. Omat lapseni asuivat yhdessä yhteen vaiheeseen ulkomailla molemmat ja toki täältä
kotimaasta katsoen näytti monet asiat sille, että niissä olisi pelättävää. Mutta sitten ymmärsin vähitellen sen, että en voi tehdä asioille mitään. Ja semmoisille asioille, joille ei voi itse tehdä mitään, niin niitä on paras lakata pelkäämästä. Että semmoiseen, mihin voi tarttua, on hyvä tarttua, mutta sitten myös on niitä semmoisia, että hetkittäin tulee semmoinen ihan todellinen pelon tunne. Ja silloin itseäni rauhoittaa se, että vedän todella niin kuin tietoisesti henkeä ja hengitän 3 kertaa todella pitkään sisään ja ulos. Ja samalla sanon itselleni, että ei ole mitään hätää, kaikki on hyvin. Ei ole mitään hätää, kaikki on hyvin. Ja niin on tähän asti aina ollut. Nyt kun eletään tätä terroriaikaa kautta maailman, siltikään ei kannata ruveta pelkäämään, vaan omassa mielessäni siunaan kaikkia ihmisiä joka päivä ja lähetän sylin täydeltä rajattomasti rakkautta. Sillä omasta mielestäni rakkaus on se, jolla voidaan myös paha voittaa. Lähetetään kaikille rakkautta, rakkautta, rakkautta. Se ei kuluta meiltä yhtään mitään, mutta uskon näin, että mitä useampi meistä rauhaa, rakkautta, kaikkea parasta hyvää jokaiselle kaikkialle toivottaa, sen nopeammin myös me saadaan aikaiseksi se, mitä me yhdessä toivotaan. Ja toivotaan hyvää ja jätetään ne pahan ajatukset. Kaikkea hyvää tähän päivään ja myös jatkoon. Terveisin Pirjo.